Minun tallilta vuokraat monikäyttöiset tallitilat helposti ja joustavasti eri puolilta Suomea. Tarjoamme siistejä ja käytännöllisiä tallitiloja yritysten ja yksityisten tarpeisiin. Tilamme sopivat erinomaisesti varastointiin, työtilaksi, harrastamiseen tai yrityksen tarpeisiin. Valitse sopiva koko 8 neliön minitallista aina yli 100 neliön megatalliin. Minun tallin tallitilat sijaitsevat Helsingissä, Järvenpäässä, Kuopiossa, Kouvolassa, Lahdessa, Lappeenrannassa, Tampereella ja Rovaniemellä. Tilamme ovat valoisia, lämmitettyjä ja ne sijaitsevat hyvien kulkuyhteyksien varrella. Etsitkö toimivaa ja joustavaa tallitilaa? Tutustu vapaisiin tiloihin osoitteessa minuntalli.fi.